Ohoho, morjes vaan hyvät katsojat. Tervetuloa Videospace Video Unboxaukseen. Ai saakeli, mulla on taas tässä ihan sikana unboxattavaa. Suokaa anteeksi, tämä video menee varmaan useampaan osaan. Mutta siis tänä iltana ajattelin boksata taas muutaman isomman paketin. Siinä on lahjoituksia ja sitten siinä on ulkomaan pakettia ja sitten jotain muuta pakettia. Mutta ajattelin, että aloitan tästä paketista sitten. Eli mulla on täällä kirjekuori ja sitten yksi iso Science Fiction paketti, mitä ikinä siellä lieneekään. Aloitetaan tästä kirjekuoresta. Eli tää on tullut Turusta ja J.P. Kinnunen. Ja tän ohuudesta päätellen voidaan päätellä, että täällä on lehtiä. Kyllä täällä on lehtiä. Luetaan tässä. Tässä on kirje. Jaa, mikä tää? Kato. No ei vielä mennyt siihen. Tässäpä uusi sinne lupailemani hyvityksen kerran. Pahoittelut vielä viime kertaisesta. Eli tää on tosiaan Jari Pekan iki-ihanat elokuva-arvostelut numero 9. Ai, Jari Pekka, siinä on hieno mies. Ja viimeksi tässä tuli semmonen jostain syystä posti, vaikka ne oli helposti kuoria, missä on postimaksi maksettu, niin jostain syystä posti sitten nyhti multa, mitä se oli, 5 € vai 6 € tai jotain, mutta ihan sama mulle. Siis ei olisi todellakaan tarvinnut hyvittää sitten tätä, mutta tässä on näköjään Jari-Pekka pistänyt hyvitykset Rambo-tarroja. Ja sit vilkaistaanpa sitten J.P.n uusinta ihanoita elokuva-arviointeja. Siinä on heti kannessa kuva Beyondista ja sitten siinä on kuva tosta Mutilaattorista. Bye bye. Oikeestihan Mutilaattorin tää slogani menee, että bye big, bye axe, bye chainsaw, bye bye. Joo. Eli tässä on uusi. Tää on tosi mukavia ollut lukea kyllä Jari-Pekan nämä elokuva-arviot. Erityisesti mua viehättää suunnattomasti tää Jari-Pekan viehtymässä hongkongilaisen elokuvan. Ja hänellä on hauska tapa kertoa näistä honkkaripätkistä ja varsinkin kategori kolmospätkistä. Tää asia, mistä mä oon varmasti aikaisemminkin puhunut. Ja tässä tää on ihan oikea lehden mittainen. Tässä on varmaan joku, 40 sivua ainakin. Että kyllä tässä lukemista riittää. Hei, mä kysyin Jari-Pekalta, että siis jos jotain kiinnostaa, niin tässä on sähköposti, jota näitä sinejä kannattaa kysyä sitten. Nää nyt ei varsinaisesti ole sillain niin kuin myytäväksi tarkoitettuna tehty, mutta niin kuin sieltä varmaan pystyy tilaamaan, jos hyvin perustelee Jari-Pekalla, miksi juuri sinun pitäisi saada tämmönen sinelehti kotiisi, koska nämä on hienoja, ja siis mä tykkään, että tää on tämmöstä niin kuin katoavaa kansanperinnettä, nämä tämmöiset paperilehdyt. Joo, vittu, täällä on rankkojen, korstujen, leffaraat ja näköjään barbaarit on siellä. Mä en tiedä, kattarisi barbaarit, mutta rankkojen, korstojen, leffaraati kyllä on niin kuin todellakin kovaa tavaraa. Ja rubberi on arvosteltu ja Mutilaattori on arvosteltu ja paljon Hongkong kamaa ja tämä on ehdottomasti tutustunut. Oon lukenut oikeesti kaikki Jari-Pekan lehdet, mitä se on lähettänyt mulle. Ja oon ihan vilpittömästi, siis niin kuin, ei mikään mainostus eikä kaverin puolesta puffaus, vaan niin kuin ihan oikeesti, että olen tykännyt tosi paljon näistä tsineistä. Että asiallista meininkiä ja tosiaan harmillisen harvoin nykyään enää paperituotteeseen törmää. Jes, seuraava aihe. Eli tämmönen R-paketti tuli, eikä ihan mistä tahansa paikasta, vaan tämä tuli pienestä leffakaupasta Helsingistä. Yes baby! Yleensä ne ei myy postimyynnitse mitään, mutta sovittiin siinä sitten kauppiaan kanssa, että poikkeus tehdään, koska mä autoin häntä vähän arvioimaan kasettien hintoja, koska huomasin, että heidän Facebook-sivulla oli, itse asiassa joku oli linkittänyt siellä, eräs tyyppi, varmaan tiedät kuka olet, Antero siellä oli linkittänyt tähän postaukseen, että joo, Ville varmaan tietää näistä arvoista, ja sitten mä sieltä arvoja heittelin, ja sitten ehdottiin, että hei, mä voin niinku yksityisviestillä lähettää tässä ja sitten että mahtaisiko näitä olla, pystyisinkö sieltä muutaman napsaan sieltä välistä ja sitten sovitte, että kyllähän se varmaan onnistuisi, ei ole tapana, mutta kun nyt jeesasin, niin tällä kertaa meni ja puhuttiin siinä samalla sitten, että varmaankin pitäisi tässä vaikka tulevana kesänä sitten mennä sinne pääkaupunkiseudun suunnille ja kuvata sitten tämmönen pieni spetsiaali pienestä leffakaupasta. Siellähän mä en ole vielä kuvannut, että mun divarivierailut lähinnä on rajoittunut 5 tähden leffa,
leffa divariin, mutta niin kuin, siinä olisi kyllä, on siis toki käynyt kyllä siellä useita kertoja, mutta niin kuin, kyllähän tämä pitäisi filmille saada, vai mitä olette mieltä? No niin, mutta unboxataan sitten, mitä herkku täällä oikein on? Oi, hyvä herkkua. Miksi mä puhuin tommosella äänellä, en mä tiedä. No, mutta, noi, nyt on kissa ulos. Ei ihan vielä, mutta paketti on auki ja nautinto voi alkaa. Täältä tulee, aloitaas täältä pohjalta sitten. Ai, mitäs? Onko siellä Japen leffavlogi linjoilla? Tää on kuulemma Japen leffavlogin yksi suosikkielokuvista kautta aikaa. Ja meikäläisellä ei ollut tätä Sick-video-vuokrakasetti. Mulla on vaan se myyntikasetti on tästä Howard the Duckista. Ja tää on ihan Esseltä video-vuokrakasetti. Näin siinä. Siltä se näyttää. Mutta hei, minulla on myös suuria uutisia. Howard the Duck on tulossa 4K-versiona. 4K Ultra HD:nä tossa niinku kesällä sitten, että tää ei taida enää olla kuranttia tavaraa sillä. Ja tiesittekö sitä, että sitä Futura-filmin DVD:tä oli leikattu? Siis sitä puuttuu ainakin tää ankkakortsukohtaus ja sitten se, kun sanoisin, että tää näyttelijä, tää... Jeffrey Jones, kun se muuttuu siis monsteriksi, niin se lataa niin kuin itteensä sillä pistämällä sen kielen siihen tupakan sytyttimeen. Ja muutenkin se kohtaus, missä Howard the Duck työskentelee täällä jossain ilotalossa, niin siitä oli lyhennetty sillä, että se ei tajua oikein, että missä se on töissä. Mutta sitten tietysti tästähän on tullut kyllä tämä kotimaisen julkaisijan Blu-ray tässä hiljattain keväällä. Tuli tästä Howard the Duckista. Mä en millään saa päähän, mikä se julkaisijan nimi on, mutta niitä tuli samassa satsissa, missä tuli toi identtiset kaksoset ja lämäriä ja niitä tuli, mutta niinku semmoista mulla ei oo. Mutta taidan ehkä ei kuitenkin odotella siihen Universalin 4K Ultra HD julkaisu, koska tämä, huolimatta siitä mitä ihmiset sanoo, tämä on erinomainen filmi. Vai mitä? Oletteko samaa mieltä vai ehdottomasti eri mieltä? Pistetään Howardte siihen. Istuskelen kunniapaikalle ja mennään eteenpäin. Täällä on tässä Science Fiction ja muukalainen, kyllä. The Man Who Fell Earth. Eli tää on toi Robert J. Rothin ohjaama elokuva, missä näyttelee Robert Picardo, Louis Smith ja Bruce McGill ja Will Wheaton Star Trekista. Mä en kyllä tiedä mikä tää filmi, mutta siis Science Fictionissa ollaan kyllä, että luotaan tästä seikkailuelokuva miehestä, joka matkaa läpi maailmankaikkeuden pois väkivaltaisesta menneisyydestään ja päätyy maahan. Ainutlaatuinen lahjakkaisen ansiosta hän kerää tänään täällä itselleen huomattavan omaisuuden. Miehen rohkeana päämäärän on varustaa avaruusalus ja yrittää pelastaa kaukaisen kotiplaneettansa elonjääneet tuholta. Aika on vähissä! Pian muukalaisen kilpailijat käsittävät, että tämä salaperäinen mies onkin todellisuudessa tunkeutuja avaruudesta. He päättävät käyttää tietoa hyväkseen julmalla ja vaarallisella tavalla. Kiehtova kertomus muukalaisesta, joka maahan päädyttään kohtaa vihamielistä ja epäluoloisuutta. Joo, siinä mielenkiintoinen filmi MGA UA Homevideo julkaisemaa Esseltä. Ei ole kyllä, en ole kyllä nähnyt kauhean usein tämmöistä myynnissä. Siis en tiedä, mistä, onko tämä filmi mistään kotoisin, mutta siinähän sitä on kyllä niin kuin science fiction ja taas todellakin kerrakseen. Joo, mutta niin kuin ihan ajatukselta on kyllä niin kuin mielenkiintoisen tuntunen filmi. Jes, siirretään vähän Howardia siitä ja pistetään vaikka tohon, no. Ja mennään, täällä on pari vielä sitten. Oi, bye, Jupiter, Intervideo, oi perkele, supervideo release, saatana viekö bye, Jupiter. Tässä se on, tää on ollut mulla niin pitkään hakusessa, koska kaikkihan sen tietää. Tai no ei kaikki sitä tiedä, mutta minä kerron juuri sinulle tämän, koska mulla oli tää, siis mä Tampereen elokuva-aitasta joskus ostin tän 80 markalla ja sitten tää oli mulla pitkään hyllyssä ja mä ajattelin, okei, tää on siisti tämmönen toho science fiction elokuva sitten, että kyllähän tää kattelee, mutta sitten mä katsoin niitä, joskus mulla oli silloin kauan aikaa sitten, ei tietenkään nykyään, mutta oli pulaa hyllytilasta, niin kattelin niitä sitten läpi ja sitten katsoin tämän, että voi vittu, tää oli kyllä perseistä, että ei mun tarvi varmaan tätä enää uudestaan katsoa, mutta toisin kävi, tulin sitten toisiin aatoksiin, aloin etsiin tätä, en ole mistään löytänyt, mutta siinä kuvassa näin sitten, hei Anelin, että vitsi, voisinko saada, tää on pitkä ollut mun hakusessa.
Koska tämä on kuitenkin japanilais-amerikkalainen tuotanto, tai japanilaista science fictionia. Tän on ohjannut, en edes muista, olikohan tässä joku kuuluisa ohjaaja, mutta siis toho presence, tohon ohjaama kyllä, ja paljon hienoja pienoismallikohtauksia, että tämmöistä typerää new age science fiction hommaa, tässä oli hippejä, kaikkia avaruushommia, ja kesto 130 minuuttia, niin se saattaa olla semmoinen, mikä aikanaan mulla on ollut kyllä siltä, ei jumalauta, niin kuin, että kauan tämä kestää. No, mutta muutama vuosi sitten kuitenkin jostain löysin sitten tämän USA-laisen DVDn, Sayonara Jupiter. Sama filmi tämä on kuitenkin, ja tässä on japaninkielinen soundtrack ja englanninkieliset subtitlet. Eli tämä muistaakseni oli, no varmaankin oli dupattu kyllä, että kyllä näitä aina Eurooppaa videolle tuotiin dupattuna. Katselin tämän silloinkin uudestaan ja mietin, että ai vitsi, no... Onhan tässä oma fiiliksensä kyllä, mutta pituus on kyllä aika armoton, mutta onneksi sitten tosiaan niin, nyt vihdoinkin on tämä paha poika palannut kotiin, jos sitten Bye Jupiter sitten. Kiitoksia sinne pieneen leffakauppaan, että kuuntelitte mun toiveita ja luetaan tästä nyt vielä sitten, että takakansi teksti, niin saatte vielä paremman kuvan, mistä on kysymys. Mars yritetään saada asuttavaksi sulattamalla planeetan jäätiköt. Tätä tehtäessä löytyy jotakin, joka johtaa vaaralliset tutkimusretkillä Jupiterin. Retkikuntaa johtaa Eiichi Honda. Tutkimus löytävät monta seikkaa, jotka valaivat maan menneisyyttä uudella tavalla. Mutta heitä uhkaavat sekä vanhat että uudet vaarat. Avaruusterroristit yrittävät romuttaa tutkimusretkikunnan suunnitelmat. Musta aukko, antimateria, joka imee itsensä kaiken elävän, uhkaa lopulta koko aurinkokunta. Uuden sukupolven science fiction -filmi. Koskettava ja realistinen kuvaus lähitulevaisuudesta. Siinä kuulitte. Bye Bye Jupiter, ehdottomasti harvinainen kasetti. Ja oikeastaan kaikki nämä supervideo-releaseit on kyllä. Katsotaan vielä sitten, minkälainen kasetti meillä on. Joo, hieno tämmönen. Tässä on tämmönen värikopio, tai mustavalkokopio tästä kannesta kyllä. Tää on ihan ehtaa kuranttia tavaraa kyllä. Muistaakseni just mulla oli kans samantyylinen kasetti silloin, kun... Mulla se silloin joskus oli ja sitten typeryyksissäni niin vein pois, mutta niin kuten vanha kiinalainen sananlasku kertoo, nuoruuden synnistä kärsivät sitten aikuisien lompakko kyllä, joo. Että joskus näette tätä tuleva kirppiksellä vastaan, niin kannattaa todellakin korjata talteen. Sitten hei vielä yksi science fiction -elokuva. Tämäkin on semmonen, mikä on ollut mulla pitkään hakusessa. Ja tää saattaa olla semmonen kyllä, minkä sinäkin tiedät. Tämä on ehkä yksi maailmankaikkeuden tunnetumimmista science fiction -elokuvista. Ja tämän on ohjannut John Carpenter ja... Se on kyllä, se on The Thing! Ai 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 ai! Jättä kuvaa perkki! The Thing, baby, The Thing, kyllä. John Carpenterin, ehkäpä Halloweenin jälkeen se kuuluisin filmi. Mielestäni tämä on parempi kuin Halloweeni, tämä Thing. Olen nähnyt tämän varmasti kymmeniä kertoja. Ja myös sattumalta tästä, kuten Howard the Duckista, Universal lupaili kesällä tai... kesän lopussa sitten myös 4K Ultra HD-julkaisua, että sitä odotellessa niin kelpaa kyllä nautiskella tästä kotimaisesta VHS-kasetista. Ja tästä on tullut nykyään yllättävän harvinainen kasetti tästä The Thingistä. Siinä on ehtaa tavara. Kauppias siellä ei ollut ihan varma, että missä kunnossa nämä on, että mun täytyy nämä kaapata ja tarkastaa sitten, että varmasti pelaa. Mutta siis oikein hyvältä päällisin puolin näyttää kyllä The Thingikin. Ja niin kannet on todella hyvässä kunnossa. Yes, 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 oi, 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 oi. Noniin. Ollaanpas nyt asiallisia sitten. Sinun ruumiisi on lämpimin piilopaikka. Olio tuli avaruudesta, teki pakkolaskun Antarktikselle ja jäi sinne syväjäätynenä sadaksi tuhanneksi vuodeksi. Eräänä päivänä tutkijat löysivät olion ja herättivät sen henkiin, kyllä vain kuuntelija. Olio huomasi, että ihmisruumis on hyvä paikka piiloutua, varsinkin jos ihminen on elävä. Tutkijoiden rauhallinen arki muuttui hetkessä taisteluksi elämästä ja kuolemasta. Kauhuelokuvien mestari John Carpenter, jonka ohjaamia ovat myös Hyökkäys poliisiasemalle, USWA, Pako New Yorkista ja Halloween
Halloween naamioiden yö luo makaberin, trillerin, synkkinen yllätyksinen make-up-ekspertti Bob Dottin, ei vaiskan Rob Bottin, on mies erikoistehosteiden takana. Pääosissa Kurt Russell, Wilford Brimley, T.K. Carter, David Glennon, Keith David ja ohjaus tietenkin John Carpenter. Oi oi, siis tää on ollut ihan sikkakauan hakusessa kyllä. Ja niin kuin siinä samassa ketjussa, missä nämä leffakauppinaista ilmoitti, niin siellä joku kommentoikin, että tästä on tullut yllättävän harvinainen syistä, jota hän ei ymmärrä. Kyllä, siis tää on, tässä lukee tää, että elokuvateattereissa K18. Siis mä oon nähnyt tämän teatteriprintin silloin joskus aikanaan Hervonan Kinolassa tuolla. Se oli joku kauhujen yö ja se kyllä jätti niin lähtemättömän vaikutuksen nuoren miehen mieleen. Mä olin varmaan jotain ehkä 15 tai 16. Kun näin. Ja siis en ollut aikaisemmin silloin nähnyt, että se oli kyllä ehdottomasti hieno ilta. Muita filmejä, mitä silloin näytettiin, oli Pet Sematary 2 ja sitten toi Wes Cravenin Käärme ja sateenkaari, kyllä. Se taisi olla ensimmäinen ja sitten oli Pet Sematary ja sitten suuri osa porukasta lähti. Kello oli varmaan, mitähän se olisi ollut yksi yöllä, kun tää alkoi, mutta kyllä me jäätiin katsoa. Jui, vittu, että se oli hyvä silloin, kyllä. Kun oikeasti sinne Helsinkiin, herra leffakauppa, niin kiitoksia erittäin paljon, että tämä vihdoinkin kulkeutui meikäläisen hylly, ja täällä siitä pidetään kyllä aivan varmasti hyvää huolta ja niin poispäin. Mutta hei, nyt aika on mennyt sen verran, että mä taidan jättää nämä herkkupallerot sitten seuraavaan videoon. Ehkä mä kuvaan tämän ulkomaisen tuonne mun Videotalk-kanavalle, ulkomaiselle kanavalle. Eli tässä on linkki, niin, tai tuossa lopussa jossain, niin mene tilaamaan kuule Videotalkkikin myös, että näet sitten tämän. En ole ihan varma. Mutta kuitenkin, hei, minä kiitän sinua, että jaksoit tämänkin unboxauksen katsella. Ja todellakin haluaisin kuulla sun kommentteja sitten, että oliko tässä mitään hienoja löytöjä, mitä oot mieltä, onko uijui vai onko paskaa, onko sulla jotain kysyttävää, niin kysy ihmeessä. Ja hei, jos viittit, niin paina sitä peukkua ylöspäin, ja jos viittit, ja jos et ole jo tilannut kanavaa, niin pistähän kanava tilaukseen, koska se olisi oikein, ilahduttaisi meikäläistä suuresti. Ja vieläkin enemmän ilahduttaisi, jos painat sitä liity-kanavan jäseneksi, että näet sitten jäsenvideoita, siellä on paljon jäsenvideoita, ja näet ennakkovideoita, ja jos on supersäkki jäsen, niin silloin pääset tähän listalle, jotka ovat tämänkin ohjelman sponsoroineet. Kiitos hei ajastanne, ja nyt mennään sitten elokuvien pariin, ja nähdään seuraavalla kerralla. Oikein hyvää päivänjatkoa, ja se on moro! This is the love of a VHS man.